Pyydettiin pikkasen avaamaan laajan terveystarkastuksen sisältöä. Se ei välttämättä kaikille ole ihan tuttu, mutta hyvin lyhyesti, koska se nyt ei ole pääasia tämä meidän rakenne tässä. Meillä on Nurmijärvellä terveystarkastusohjelma, joka pohjautuu tähän asetukseen neuvolatoiminnasta, koulu- ja opiskeluterveydenhuollosta ja suun terveydenhuollosta. Ja siinä otin nyt vain nämä laajojen terveystarkastusten osiot esille. Eli raskauden seuran aikana on yksi laaja terveystarkastus siellä aika alkuvaiheessa raskautta. Alle kouluikäisten eli neuvolaikäisten lasten terveystarkastuksia, laajoja terveystarkastuksia on 3 kappaletta siellä vauva-iässä, 3-4 kuukauden ikäisellä vauvalla, 1,5 vuoden ja sitten 4 vuoden iässä. Alakouluikäisillä kouluikäisillä lapsilla on 3 laajaa terveystarkastusta ensimmäisellä, 5. ja 8. luokalla. Ja sitten opiskeluterveydenhuollon laaja terveystarkastus on jaettu ensimmäisen ja toisen opiskeluvuoden ajalle. Eli ensimmäisenä vuonna on tytöillä laaja terveystarkastus ja toisena opiskeluvuonna pojilla, koska me yhdistetään siihen sitten kutsuntatarkastus siihen laajaan terveystarkastukseen. Sen lisäksi meillä on tietysti ohjelmassa määräaikaiset tarkastukset ja kotikäyntejä ja ryhmätapaamisia ynnä muita perhevalmennusta raskauden seurannan aikana. Eli laaja terveystarkastus on tosiaan universaali palvelu. Me tarjotaan se kaikille kuntalaisille. Vapaaehtoinen palvelu, mutta käytännössä sanoisin, että lähes 100% käy meidän palveluissa. Laajan terveystarkastuksen yksi erityispiirre on se, että siellä on koko perhe läsnä. Se on meidän tavoite ja aika hyvin siinä onnistutaankin. Eli koulullakin emme tapaa vain lasta ja laajassa terveystarkastuksessa, vaan paikalla on myös vanhemmat ja monesti myös sisarukset tulee siihen sitten mukaan. Eli porukkaa riittää siellä vastaanotolla. Oikein hyvä lähtökohta pohtia koko perheen asioita yhdessä. Laaja terveystarkastus sisältää sekä terveydenhoitajan osuuden että lääkärin osuuden. Nurmijärvellä me varataan terveydenhoitajan tarkastukseen äitiysneuvolan aikana 60 minuuttia, koulu- ja opiskeluterveydenhuollosta 90 minuuttia. Se sisältää myös arviointi- ja kirjaamisajan. Lääkärin tarkastukseen varataan 30 minuuttia, eli pääsääntöisesti noin 2 tuntia per laaja terveystarkastus. Se on meille tärkeä asia. Me nähdään se erittäin tärkeänä ja halutaan panostaa siihen myös resursseja. Ja laajan terveystarkastuksen aikana esiin tulleista asioista laaditaan sitten yhdessä perheen kanssa terveys- ja hyvinvointisuunnitelma jatkoa varten. Ja saa kysyä, jos tässä on jotakin sellaista, mitä en ole ottanut huomioon näissä dioissa. Laajan terveystarkastuksen yhteydessä se terveyden ja hyvinvoinnin kartoittaminen lähtee meillä lapsesta ja perheestä käsin. Me olemme siellä vain apuna ja tukena ja ohjaamassa, mutta lähdetään perheen asioista. Eli osallistetaan perhettä. He saavat kertoa niitä asioita, mitkä ovat heille tärkeitä, mitkä ovat heille ajankohtaisia. Ja perheillä on se valta valita ne asiat, mistä me keskustellaan laajoissa terveystarkastuksissa. Perheellä on myös päävastuu siitä omasta elämästä. Mä tarkoitan positiivisella tavalla vastuuta. Eli he tietää parhaiten, he ovat oman elämänsä asiantuntijoita, mikä heille on hyväksi, mitkä ovat heille tärkeitä asioita. Ne voi olla erilaisia kuin minun näkemykseni siitä työntekijänä, mutta perhe on se asiantuntija, joka ratkaisee siinä. Työntekijät on auttamassa ja tukemassa perhettä sen perheen omien tavoitteiden suuntaisesti. Perheen arvomaailma otetaan huomioon. Se on ihan se lähtökohta. Meidän työntekijöiden, me madalletaan se oma arvomaailma sinne vähän taakse ja lähdetään sen perheen arvojen, elämänkatsomusten, perheen historian, kokemusten myötä lähdetään etenemään siinä tarkastuksessa. Kunnioitetaan perheen valintoja, kunnioitetaan perheen vakaumuksia ja elämäntapaa. Meillä kaikilla on oma historia, niin myös perheillä on erilaisia kokemuksia,
elämästä yleensä, erilaisia kokemuksia palveluiden saannista, palveluissa käymisestä. Ne vaikuttaa siihen tilanteeseen, missä me ollaan siinä laajan terveystarkastuksen yhteydessä. Ja se meidän työntekijöinä pitää niin kuin ymmärtää, että ne asiat on siellä vaikuttamassa ja ottaa se huomioon. Perheen voimavarat on ihan keskiössä. Siitä me lähdetään, siihen me tukeudutaan, niitä me vahvistetaan. Autetaan perhettä löytämään ne omat voimavarat ja näkemään niitä omia voimavaroja. Silloin kun on vaikea tilanne omassa elämässä, niitä voimavaroja voi olla vaikea löytää. Ja mä näen, että se on meidän tehtävä silloin auttaa perhettä löytämään ne vahvuudet, mitä heillä siellä kuitenkin on käytettävissä. Huolet. Perhe itse saa tuoda ne huolet, mitä heillä on mielessä, heidän tavallaan. Huolet on aina subjektiivisia. Minun huoli perheen tilanteesta työntekijänä voi olla erilainen kuin perheen oma näkemys siitä perheen huolista. Ja siinä etsitään sit sitä yhteistä pintaa, että miten lähdetään etenemään. Laajassa tarkastuksessa annetaan perheelle tilaa tuoda niitä omia ajatuksia esiin. Annetaan aikaa, niitä ei ole helppo tuoda siinä joskus vieraan ihmisen läsnä ollessa, avata sitä omaa elämää, oman perheen kipeitä kohtia. Kiireetön ilmapiiri on ihan edellytys, jotta se laaja terveystarkastus onnistuu, ja se on myös yksi syy, miksi meillä panostetaan aikaa siihen. Meillä on olemassa terveystarkastus, laajan terveystarkastuksen runko, tietenkin on asioita, mitä me halutaan käydä läpi, mutta aina lähdetään liikkeelle siitä, että mikä on se perheen tilanne, mitä heille kuuluu juuri sillä hetkellä, juuri sinä päivänä, mikä heitä askarruttaa. Ja se on se lähtökohta. Jos varattu aika ei riitä kaiken selvittämiseen, sovitaan uusi aika ja jatketaan. Terveyttä ja hyvinvointia katsotaan hyvin laajasti. Se ei ole vain fyysistä terveyttä, kasvua ja kehitystä. Se on tärkeää, mutta se on vain yksi osa sitä perheen kokonaishyvinvointia. Meillä on käytössä tietenkin THL:n laatimat esitietoterveyskyselylomakkeet, opettajan arviolomakkeet. Ne on äärettömän hyvä pohja laajaan terveystarkastukseen. Keskustelun pohjaksi, keskustelun rungoksi. Siellä niissä lomakkeissa jo kartoitetaan alustavasti kaikkia näitä asioita, mielenterveysasioita, koulunkäyntiin liittyviä asioita, arkitaitoja, kasvatusperiaatteita, vanhempien jaksamista, päihteiden käyttöä ynnä muuta. Mutta se meidän tarkastusrunko on runko. Ja paketti on laaja, mitä me käydään siinä perheen kanssa läpi. Perheen arkitaidot, arjen sujuminen, työn ja perheen yhteensovittaminen, vanhempien kasvatusperiaatteet, onko ne linjassa keskenään, onko siellä erimielisyyksiä, onko perheessä vakavia sairauksia, jotka vaikuttavat jaksamiseen, arjesta selviämiseen. Perheen elintavat ja terveystottumukset käydään läpi. Katsotaan, onko niissä tuen avun tarvetta. Tärkeä osa on perheen tukiverkostot. Mä työskentelen Nurmijärvellä, missä on asukkaita paljon. Muualta muuttaneita voi olla, että sukulaiset on kaukana. Ystäviä ei ehkä löytynyt vielä. Eli tukiverkosto voi olla todella suppea. Mutta jokainen meistä tarvitsee tukiverkostoa, että se on tärkeä asia käydä läpi. Kaikista näistä asioista, esiin tulleista asioista, me sitten tarkastuksen lopuksi tehdään perheen kanssa yhteinen arvio. Mikä siellä nousee eniten esille, missä tarvitaan, mikä sujuu hyvin, missä mahdollisesti tarvitaan tukea ja apua. Ja lähdetään sitä sitten miettimään, että miten sitä tukea ja apua sitten lähdetään rakentamaan, ketä tarvitaan siihen mukaan.
Arviointimenetelmiä olen tuohon listannut. Tässä on ensin on äitiys- ja lastenneuvolassa yleisimmin käytetyt arviointimenetelmät. Toki meillä on paljon työkaluja siellä käytössä, mutta nämä on ne tyypillisimmät. Ihan tärkeimpänä koen keskustelun ja havainnoinnin. Se on ihan kaiken perusta. Avoin, aito keskustelu perheen kanssa ja se, että meillä on kiinnostunut asenne, ollaan oikeasti kiinnostuneita perheen asioista ja perheen tilanteesta. Silloin syntyy luottamuksellinen ilmapiiri ja perhe uskaltaa kertoa niistä kipeistäkin asioista. Et perhe saa semmoisen kokemuksen, että työntekijä ei moralisoi, ei tuomitse, vaikka puhutaan kipeistäkin asioista. Me ollaan siinä laajassa tarkastuksessa yhdessä samanveroisesti tasa-arvoisessa asemassa. Työntekijä ei ole asiakasta ylempänä. Työntekijällä on oma osaaminen, ammattitaito, mutta asiakasperhe on tosiaan oman elämänsä asiantuntija. Perheen omat havainnot ja ajatukset siitä perheen elämän sujumisesta on tosi tärkeitä. Sen pohjalta lähdetään. Työntekijällä toki on havaintoja siinä tilanteessa. Hän huomaa paljon asioita, on hiljaisia signaaleja, mistä voidaan lähteä viemään keskustelua eteenpäin, kysyä, että minusta tuntuu, että nyt on tässä asiassa on jotakin mielen päällä, että haluaisitko kertoa siitä enemmän. Meillä on kantavana ideologiana huolen puheeksi ottaminen. Me koulutetaan kaikki uudet työntekijät huolen puheeksi ottamiseen Nurmijärven kunnassa. Se on tärkeää silloin, kun tehdään perheiden kanssa työtä. Tietyllä tavalla me ollaan aina kartoitettu tämän tyyppisiä asioita. Ei sinänsä ole ihan mitään maata mullistavaa uutta tullut ohjeiden ja lainsäädännön myötä, mutta lainsäädännön ja ohjeiden ja näiden työkalujen myötä näiden asioiden kartoittamisesta on tullut systemaattisempaa, loogisempaa ja sillä turvataan tasalaatuisempi palvelu. Se ei ole enää siitä kiinni, että mikä on kunkin työntekijän oma intressi, mistä hän on kiinnostunut, vaan me pystytään tarjoamaan tasalaatuiset palvelut kaikille asiakkaille, puhumattakaan, että ne ovat tasalaatuisia koko meidän valtakunnassa. Kiitoksia THL:lle, isot kiitokset kaikista työkaluista, mitä me ollaan saatu käyttöön lasten, nuorten ja perheiden palveluihin. Niistä on todella iso apu. Ne auttaa asioiden esiin ottamista, ne antaa ryhtiä niihin tarkastuksiin ja sieltä tulee paljon hyviä ohjeita. Se myös helpottaa perheitä, kun me voidaan sanoa, että koko valtakunnassa käytetään näitä samoja, tämä on ihan kaikkialla käytössä nämä samat menetelmät ja periaatteet, niin asiakkaalle ei tule sellaista tunnetta, että vain heiltä kysellään nyt päihteistä ja vain heiltä kysytään vanhempien mielenterveydestä. Tässä on vähän koulu- ja opiskeluterveydenhuollon hyvin samantyyppisiä on ne meidän työkalut, mitä me käytetään terveyden ja hyvinvoinnin arvioinnissa. Ne, mitä siellä nousee, on terveystottumukset, elintavat, mieliala, päihdeasiat ja erityisesti myös sitten nuo sosiaaliset taidot, tunne-elämän taidot. Ne on tärkeitä tänä päivänä, että selvitään. Tässä diassa on muutamia tapoja meidän kunnan viranomaisyhteistyöstä. Ei toki kaikki, mutta ehkä semmoiset yleisimmin käytetyt, enemmän esillä olevat. Eli neuvolaikäisillä on neuvolatyöryhmät, monialaiset työryhmät, joissa keskustellaan tarvittaessa perheen asioista perheen luvalla ja mietitään yhteistä linjaa, mietitään miten päästään eteenpäin. Oppilas- ja opiskeluhuoltoryhmät on esikouluikäisistä opiskeluterveydenhuoltoon saakka. Meillä on vuosi sitten valmistunut
pitkä kehittämistyö. Sillä on mielenkiintoinen nimi lasten, nuorten ja perheiden prosessit. Ei ehkä avaa yhtään mitään, mutta tuo ympyräkuva yrittää nyt mallintaa sitä ajatusta siinä. Eli tämän prosessin periaate on se, että kun perheellä on avun ja tuen tarvetta, me ei jatketa sitä lähettämisen kulttuuria, vaan se työntekijä, jolle ensimmäisenä on tullut tieto, että perhe tarvitsee jotakin apua ja tukea, niin hän lähtee kasaamaan tarvittavaa tukiverkostoa perheen ympärille. Hän kutsuu tarvittavat yhteistyötahot. Perheen ei tarvitse etsiä itse tukitahoja, ei tarvitse käydä luukulta kertomassa moneen kertaan sitä samaa elämäntarinaa, vaan tästä ensimmäisestä työntekijästä tulee vastuutyöntekijä, ja hän toimii yhdyshenkilönä ja koordinoijana siinä. Tämä on lähtenyt meillä hyvin käyntiin, toki on vielä kehittämistä, mutta olen tosi tyytyväinen, että meillä on tällainen kehittämistyö saatu päätökseen. Työparimalli ilman muuta, yksin ei tehdä töitä silloin, kun on isommista perheen asioista kysymys. Työpari voi olla oma kollega, se voi olla yhteistyötahosta joku työkaveri sieltä. Laajojen terveystarkastuksen keskeisin tavoite on tunnistaa mahdolliset tuen tarpeet. Jos perheellä menee hyvin, se on hienoa ja on kiva, että he käyvät ja pärjäävät. Silloin vain vahvistetaan voimavaroja. Mutta sitten on perheitä, joilla ei kaikki asiat suju ihan hyvin, ja niiden asioiden tunnistaminen on se meidän keskeisin tärkein työtehtävä, jotta me osataan kohdentaa meidän palvelut oikeaan aikaan, oikealla tavalla. Meillä on etsivää työtä kaiken ikäisten palveluissa, eli terveystarkastuksesta pois jäävien kohdalla. Otetaan yhteyttä perheeseen, selvitetään perheen tilanne, onko jotain tarvetta vai onko joku muu syy, perhe asuu vaikka ulkomailla ja siksi ei käy meillä palveluissa. Yleensä tarkastuksesta pois jääminen on signaali siitä, että tuen tarvetta ainakin jossain määrin on, ja sen takia etsivä työ on tärkeää. Silti olemme vapaaehtoinen palvelu, mutta tarjoamme aina meidän palveluja. Eri hallinto- ja ammattikuntien ylittävät rajat, yhdessä työskenteleminen, se on ihan elinehto, jotta me voidaan taata hyvät ja laadukkaat palvelut meidän asiakkaille. Yhdessä ollaan enemmän kuin osiemme summa, ja se pätee tässäkin. Ja niin kuin tuo lasten ja nuorten perheiden prosessin kanta-ideologia oli, että lähettämisen kulttuurista vastuuntyöntekijän malliin, niin sitä me yritetään nyt joka palvelussa kehittää tähän suuntaan. Et ei enää lähetetä, vaan perhe on tullut tähän, ja tästä lähdetään yhdessä menemään eteenpäin. Tuo talonkuva tuolla yrittää kuvata sitä, että miten erilaiset palvelut sovitetaan yhteen ja siitä saadaan hyvä laadukas palvelukokonaisuus perheiden tueksi. Tähän tiivistyy mun näkemyksen mukaan laadukas palvelu, laadukas arviointi, eli arvostava kohtaaminen. Arvostetaan perhettä, arvostetaan kollegaa, arvostetaan yhteistyökumppaneita aidosti. Sieltä löytyy se hyvä yhteistyö. Arvostetaan toisten ammattitaitoa ja osaamista. Ja silloin saadaan myös itse arvostusta ja lähtee se hyvä yhteistyö käyntiin. Kiitoksia. Onko kysymyksiä? Onko aikaa kysymyksiä? Ei, mä haluaisin vaan kysyä, että mitä se konkreettisesti tarkoittaa, että siirrytään siitä eteenpäin lähettämisen mallista pois? Tarkoittaa, kun siinä sanottiin, että sillä henkilöllä tulee työpari, tarkoittaako sitä, että tehdään lastensuojelun tarpeen ilmoitus vai mitä se konkreettisesti tarkoittaa, että lähdetään yhdessä työstämään niitä ongelmia eteenpäin? Joo. No esimerkiksi jos tulee asioita, jotka ovat lastensuojelullisia,
niin perheen kanssa yhdessä tehdään meillä, se ei aina tarkoita lastensuojeluilmoitusta, vaan ensisijaisesti tehdään yhteistyöpyyntö. Eli perheen kanssa yhdessä mietitään, mitkä on ne kipeimmät asiat, tärkeimmät, kiireellisimmät asiat, ja yhdessä tehdään se pyyntö lastensuojeluun tuen saamiseksi. Ja voidaan vaikka kutsua lastensuojelun työntekijä, sovitaan uusi tapaaminen, vaikka siihen kyseiseen paikkaan, missä perhe on ollut, neuvolaan tai kouluun, ja kutsutaan se yhteistyötahon työntekijä sinne tuttuun paikkaan, tutun työntekijän kanssa lisäksi. Eli ei sanota, että tässä on puhelinnumero, soita tänne, ota yhteyttä, minä teen lähetteen, vaan että kutsutaan siihen meidän luokse ne tarvittavat yhteistyötahot. Koululla esimerkiksi, jos on vaikeita kiusaamistapauksia, pitkäkestoisia kiusaamistapauksia, ei sanota oppilaalle, että kuule, kiusaamisasiat on oikeastaan tuon koulukuraattorin heiniä, vaan tarjotaan sitä, että kuule, kuraattori taitaakin tänään olla paikalla, että mitäs, sopiiko sulle, että jos pyydettäisiin kuraattori Anne tähän vähän juttelemaan meidän kanssa, että hänellä on enemmän osaamista näistä kiusaamisasioista, että mietitään yhdessä. Perhetyö, kaikki yhteistyökumppanit, että samalla tavalla kasataan siihen perheen ympärille se tuki. Tukijoukot rakennetaan siihen. Vastaako tämä sun kysymykseen? Joo, ole hyvä. Sieltä vissiin mikrofoni. No itse asiassa niin. Hei, mä oon Minna-Maria Sinkkonen täältä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksesta ja kiitoksia hyvästä esityksestä. Mä jäin pohdituttamaan, että onko teillä jokin tapa sitten seurata, että kuinka paljon näitä perheitä jää pois näistä terveystarkastuksista? Joo, se on meillä ihan systemaattisesti. Vuosittain neuvolassa, samoin kouluterveydenhuollossa, opiskeluterveydenhuollossa. Meillähän on omat arkistot, missä me nähdään, ketkä on käynyt. Ja sitten tarkistetaan vuosittain, että onko joku perhe, joka ei ole nyt käynyt pitkään aikaan, ja sitten otetaan yhteyttä. Määrä on aika vähäinen, mutta tärkeä työ. Moikka. Mä mietin vain sitä, että sit jos, onko teillä jotain täydennyskoulutusta sitten opettajille tai neuvolahenkilöstölle, että miten he sitten alkaa niinku reagoimaan vaikka kiusaamistapaamisiin tälleen niinku hienosti ja arvostavasti, ja miten neuvolatyöntekijät nyt sitten alkaa kohtaamaan arvostavasti, että tuleeko heille niinku jotain täydennyskoulutusta tai opetusta tähän vai joku lappu, että hallitus toivoo, että kohtaatte nyt arvostavasti. Joo. Joo. Nurmijärvellä panostetaan koulutukseen paljon. Ja. Me koulutetaan henkilökuntaa koko ajan. Meillä on paljon sisäisiä koulutuksia. Meillä on hyviä sisäisiä prosesseja. Meillä on rautainen ammattihenkilökunta joka toiminnassa. Siellä on paljon osaamista, paljon ammattitaitoa. Haasteena mä näkisin sen, että me saadaan nämä eri ammattikuntien ihmiset puhumaan samaa kieltä. Sosiaalipuolella on pikkasen erilainen kielenkäyttö, erilainen lähestymistapa kuin esimerkiksi terveydenhuoltohenkilöstöllä. Ja se, että me löydetään se yhteinen kieli, että me tarkoitetaan, kun me puhutaan jostain asiasta, että me tarkoitetaan samaa asiaa ja me tavoitellaan samansuuntaisia asioita. Mutta kyllä, ei ole lappua tai sähköpostiviestiä, että nyt alkaa arvostava kohtaaminen, vaan siitä puhutaan meidän yksikön kokouksissa, meillä on sisäisiä koulutuksia, se on ihan tämmöinen läpäisyaihe, sanoisin ihan kautta linjan ja jokaisella toimitasolla. Myös esimiesten taholla puhutaan arvostavasta kohtaamisesta. Ja, kiitos. Joo. Kiitoksia.